Tervetuloa Helsingin yliopiston matemaattis-luonnontieteellisen tiedekunnan webinaariin. Ja tässä webinaarissa meillä on mukana maantieteen kandiohjelma, geotieteiden kandiohjelma ja tietojen käsittelyn tieteen kandiohjelma. Minä olen Sanna ja olen täällä yhdessä kollegani Anne Hopian kanssa ja opiskelijoiden kanssa kertomassa teille enemmänkin opiskelusta Helsingin yliopistossa, ja meillä on nimenomaan päätähtenä täällä opiskelijat paikalla. Ja ennen kuin mennään yhtään eteenpäin ja päästään opiskelijoiden kanssa keskustelemaan, niin pari teknistä seikkaa. Eli meillä on täällä tänään vaihtoehtona kysyä opiskelusta chatissa, eli opiskelijoiden kysymyksiin tai opiskelijoille suunnattuihin kysymyksiin vastataan chatissa. Ja hakuun liittyvissä kysymyksissä voit käyttää Q&A. Vaihtoehtoa. Eli on hyvä muistaa nämä kaksi vaihtoehtoa, niin saat oikeat vastaukset oikeassa kanavassa itsellesi. Mutta pitemmittä puheitta. Meillä on täällä paikalla Kirsi ja Juho ja Sini. Haluatteko esitellä itsenne, kuka olet ja mitä opiskelet? Joo, moi. Mä oon tosiaan Kirsi ja opiskelen maantiedettä 3. vuotta. Juu, heippa vaan kaikille. Mä oon Juho ja mä opiskelen geotieteitä. Mulla on 6. vuosi menossa nyt, eli viimeinen menossa nyt. Moikka kaikille, mä oon Sini ja mä opiskelen viimeistä vuotta tietojen käsittelytiedettä, siis viimeistä vuotta kandiohjelmaa. Loistavaa. Eli käydäänpä vielä vähän tarkemmin läpi teidän valintojanne, että mikä sai sinut hakemaan juuri tälle alalle ja mistä kiinnostuksesi oikein kumpusi? Mä kiinnostuin maantieteestä välivuosien aikana, eli lukiossa en opiskellut muuta kuin noin pakolliset kurssit, mutta sitten kun lukion jälkeen aloin miettiä, että mihin sitä oikein voisi hakea, niin selailin opintopolkua ja sieltä löysin sitten Mantsan ja kiinnostuin siinä erityisesti kaupunkisuunnittelusta. Ja sitten kun lueskelin enemmän pääsykokeisiin, niin aloin huomaamaan, että siellä on aika paljon kaikki erilaisia vaihtoehtoja, mitkä kiinnostaa. Joo, eli itse ajauduin geotieteisiin sille, että meillä oli lukion viimeisenä vuonna opojen järjestämä tämmöinen niin kuin yliopistotutustumispäivä. Itse vaan sitten sattumalta satuin geotieteiden esittelyyn, jossa sitten itse tajusin, että nämä luonnontieteet on se oma juttu. Et lukiossa tosi paljon niin kuin noita luonnontieteitä tuli itse käytyä ja ne oli niin kuin se oma juttu, mutta ei ollut välttämättä niin kuin silloin vielä, että mikä niistä, että enemmänkin se biologia ehkä itse kiinnosti silloin, mutta sitten kun vaan pääsin sinne esittelyyn, niin tajus, että niin, täällä on nämä kaikki siistetyt, kaikki maanjäristykset, tulivuoren purkaukset, paleontologia, kaikki semmoisia niin kuin aiheita, jotka oikeasti itseä kiinnostaa, että sitä kautta mä itse tänne sitten ajauduin. No mä olin aina, tai on aina ollut kiinnostunut matemaattisista aineista, mutta mulla oli vähän vaikeampi lukion jälkeen löytää se just se mun juttu, että mä mietin aluksi, että mä olisin hakenut lukea matematiikkaa, mutta sitten mä kaipasin jotain niin kuin vähän enemmän soveltavampaa ja vähemmän teoreettista. Ja tietojenkäsittelytiede on sellainen ala, missä yhdistyy looginen päättelykyky ja sitten sä pääset samaan aikaan luomaan mitä tahansa. Eli sun koodilla sä voit olla luova samaan aikaan, kun se on tosi matemaattista ja tosi semmoista niin kuin jännä yhdistelmä mun mielestä ja mielenkiintoinen ala. Loistavaa. No mikä on ollut parasta tähän mennessä opinnoista? Mahtava kattaus meillä tänään täällä eri aloilta ja eri vaiheissa opintoja olevia opiskelijoita. Minkälaisia asioita te nostaisitte esille, että mikä on ollut parasta teidän opinnossa tällä hetkellä tai tähän mennessä? Mantsassa parasta on ollut ehdottomasti vapaa-valintaisuus, eli on saanut rakentaa tosi semmoinen oman näköisen paketin opintoja ja just silleen omien kiinnostuksen kohteiden mukaan. Mä oon esimerkiksi opiskellut vähän ohjelmointia, ympäristötieteitä, geoinformatiikkaa, kaupunkisuunnittelua. Ja musta se on just parasta, että niinku tuntuu siltä, että oikeasti saa käydä semmoisia kursseja, mitkä silleen innostaa, eikä ole sellaista pakkopullaa.
välillä tuntuu kavereiden kanssa, että opiskelisi ihan eri aloja, kun kaikilla on vähän omalaiset paketit. Joo, vähän samalla linjalla Kirsin kanssa, että meillä nyt ei ole ihan yhtä vapaa toi valinnanvara noissa kursseissa, mutta silti samaan aikaan niin kuin geotieteissä tosi laaja niin kuin ala, mistä valita, että pitää käydä niin kemiasta, fysiikasta, matematiikasta kursseja, sitten on kaikenlaista ohjelmointia, tilastotiedettä, että tosi laajasti niin kuin tulee tehtyä juttuja, että se ei ole pelkästään sitä itse niin kuin oman alan pyörittelyä, että siinä ei pitkälle niin pötki, ellei osaa noita muita luonnontieteitä sitten. Mun mielestä oikeastaan niin kuin parasta on ollut huomata se, että miten hyvin mäkin olen pärjännyt, vaikka ei mulla ollut mitään ohjelmointikokemusta ennen näitä opintoja. Että se oli itse asiassa sellainen asia, mitä mä olin pelännyt, mutta sitten mä huomasin, että tosi moni muukin tulee sinne niin kuin lukiomatikka taustalla, että ei ole koskaan aiemmin koodannut ja nähdä se, miten yhdessä vuodessa, reilussa vuodessa on niin kuin kehittynyt ja mitä kaikkea pystyy tekemään nyt, että niin kuin millaiset valmiudet työelämään on tullut jo yhden vuoden jälkeen. Ja sitten tietysti myös se, että meidän opinnot on tosi itsenäisiä, että samaan aikaan pystyy hyvin käymään töissä, jos haluaa. Ja niin kuin luennot korona ja ulkopuolellakin suurin osa nauhoitettiin. Eli jos ei sopinut aikataulut itselle, niin pystyy tekemään kyllä ihan kotoa ja katsoa luentojakin omaan aikaansa. Loistavaa. Ennen kuin mennään itse asiassa tähän koronatilanteeseen vähän enemmän, niin kertokaa vielä, voitteko nimetä jonkun tietyn kurssin, mikä on ollut sellainen mukava tai haastava tai muuten mieleenpainuva. Et usein kyllä itse asiassa mukavuus ja haastavuuskin, yllätys menee käsi kädessä, että moni aina mainitsee semmoisen, jos siellä on pitänyt pikkusen ehkä ponnistella. Mutta mikä olisi näissä kategorioissa, voitte valita yhden, eli joko mukava tai haastava tai muuten mieleenpainuva kurssi, mitä olette käyneet? No mä valitsen tuommoisen ehkä mieleenpainuvan kurssin, joka oli siis maantieteen kenttäkurssi. Se on kaikille pakollinen ja käydään ekan vuoden lopussa. Ja siinä me mentiin 8 viikoksi Lammin tutkimusasemalle ja päästiin siellä kokeilemaan niin kuin eri mantsan suuntauksien alta niin kuin vähän kaikenlaista erilaista tutkimusta ja hieman myös teoriaa. Ja se oli kyllä niin kuin ihan paras juttu siellä ehkä itsellekin selkeni, että mitkä asiat kiinnostaa, jos ei ihan ollut vielä niin kuin päättänyt, että mihin suuntautuu ja pääsi kokeilemaan kaikkea jännittävää, mitä ei sitten vaikka niin kuin itse ehkä opinnoissaan tuu opiskelemaan, mutta siellä päästiin kokeilemaan esimerkiksi suonkairausta. Se oli huikeeta. Mikä siitä teki huikeeta? Varmaan jotenkin, kun oltiin niin sille kaikki yhdessä siellä koko vuosikurssi, niin siellä niin kuin tutustui paremmin niin kuin muihin ja sitten jotenkin siinä oli niin kuin ihan semmoisessa omassa kuplassaan niin kuin opiskelemaan niitä juttuja, niin oppi jotenkin ihan sikana kaikkea. Kiva. Entäs Juho? Joo, itse jaan tämän vastauksen vähän kahteen osaan, että mulla on vähän kaksi erilaista kurssia, jotka on jäänyt mieleen, että samalla lailla kenttäkurssi itselläkin, meillä oli maisterivaiheen ekana vuonna, niin on tämmöinen perinne, että joka toinen vuosi järjestetään Amerikan ekskursio, tämmöinen kenttäkurssityyppinen juttu, että me lähdettiin, oltiin 9 päivää tuolla Jenkkien länsirannikolla, että me aloitettiin Vegasista ja sieltä lähdettiin eka tuonne Death Valleyin, oltiin siellä 2 päivää, sitten mentiin Yosemiteen 2 päivää ja sitten vielä Grand Canyonille 2 päivää ja sitten siitä takaisin Vegasiin. Et se oli tuommoinen tosi ikimuistunut reissu ja tosi siistiä, että siellä niinku opittiin sitten geologiaa, tehtiin niinku, pidettiin niinku esityksiä toisillemme ja niin jokaisesta niinku geologisesta kohteesta ja sitten niin oli semmoiset posterit niinku tehty kaikille valmiiksi, joita pystyttiin sitten esittelemään siellä samaan aikaisesti. Ja sitten toinen kurssi, mikä mulla on niin kuin jäänyt mieleen vähän niin kuin enemmän tuolta luentosalien puolelta, niin meillä oli maisterivaiheessa semmoinen kuin Geochemical Modeling of Igneous Processes, eli tämmöinen kurssi, jossa on, käsitellään niin kuin tämmöistä geologista dataa ja siitä tehdään tämmöisiä tietokonemalleja, niin se on jäänyt itsellä mieleen, että se oli tosi haastava mutta samaa, ja tosi työläs, mutta itsellä tosi niin kuin siistiä, että saatiin se oli niin kuin itsellä eka semmoinen kosketus, että itse pääsit niin kuin toteuttaa itseään tälle, että oli semmoista niin kuin,
dataa, jota pystyy lähteä itse muokkaamaan ja viemään niin kuin eteenpäin ja itse katsomaan ekan kerran, että niin kuin mikä tässä on poikkeuksellista, niin mihin mä haluan painottaa tässä niin kuin tätä mun omaa näkemystä, jne. Loistavaa. Entäs Sini vielä? No, mulla on aika yllättävä vastaus sinänsä, että tämä kurssi, minkä mä sanon, on semmoinen, mistä mua oltiin peloteltu, että tämä on koko Gandhi-ohjelman vaikein kurssi ja tämä on tosi tylsä ja vaikea, mutta mun mielestä tämä kurssi on siis laskennan mallit, jossa opetetaan niin kuin tietojenkäsittelytieteen teoriaa. Ja mun mielestä se oli ihan hirveän kiehtovaa, että miten tietokone on keksitty ja miten tietokone toimii ja miten niin kuin teoreettisesti määritellään tietokone ja niin kuin miten hirveästi siitä keksinnöstä on niin kuin päästy eteenpäin, että miten nopeasti tämä ala kehittyy. Ja niin kuin monet sanoo, että tietojenkäsittelytieteestä ei juuri ehditä edes kirjoittaa tutkimusta, kun se ala kehittyy niin nopeasti. Niin jotenkin se niin kuin avasi silmiä aika paljon se kurssi. Ihan loistavaa ja kiitos Sini, että tuot esille tämän pointin, että tosiaankin opinnot ja eri asiat näyttäytyy eri tavalla eri ihmisille ja tästä ehkä aasinsiltana just tämä, että mistä jo pikkusen puhuttiinkin, että kuinka tämä etäily nyt tässä maailmantilanteessa pandemian aikana on teille vaikuttanut tai minkälaisia on ollut etäopinnot ja sekin on aihe, joka on vaikuttanut eri ihmisiin eri tavalla. Toisille se on helppoa ja toisille ehkä vähän haastavampaa ja tietysti alasta riippuen, että on paljon erilaisia aloja. Kuinka Kirsi sä kommentoisit etäopiskelua? No, se on ollut semmoista ihan ok. Että aluksi se oli vähän jotenkin innoittavaa, kun on tottunut siihen, että en ikinä opiskele kotona. Mutta täytyy sanoa, että mä oon nyt tässä syksyn aikana, kun kaikki on alkanut toimia vähän paremmin, kun ollaan kaikki totuttu ehkä tähän tilanteeseen, niin on kyllä sitten ihan tykännyt. Sitten me ollaan kaveriporukalla niin kuin oltu silleen nelistään jossain opiskelemassa ja yhdessä saatu sitten aikaa asioita. Yksin mä en edelleenkään oikein kotona pysty opiskelemaan, mutta sitten pienissä porukoissa tulee osa tehtyä aina silloin tällä. Joo, itsellä opinnot on vähän sen verran loppupuolella, että ihan hirveästi ei ole vaikuttanut tähän vielä itsellä, mutta se vähän mitä olen itse huomannut tässä, niin tosi paljon enemmän itsekuria kyllä vaatii itseltä nämä etäopiskelut, että se on oikeasti itsestä kiinni, että pitää saada itsensä pidettyä se niin kuin päivärytmi, että herää aina samaan aikaan ja osaa sitten niin kuin hyvin kurinalaisesti sitten mennä siihen tietokoneen ääreen ja alkaa tekemään kouluhommia ja opiskelemaan. Ja itselläkin jo se, että kotona oli aluksi tosi vaikeaa, mutta sitten niin, se on vaan tosi tärkeää, että itse on tehty semmoisen niin kuin työtilan, johon sitten jossa saa niin kuin rauhassa tehdä ja sitten niin kuin pystyy vaan keskittyä täysin, että ei ole hirveästi niin kuin niitä häiriötekijöitä siinä ympärillä. Et se on niin kuin itsellä ollut semmoinen niin kuin oppimiskäyrä tässä, että justiinsa, että on osannut niin kuin luoda sen työtilan itselle. No, meidän ala on mun mielestä jo ennen korona-aikaa toiminut tosi hyvin etänä, että mulle se ei vaikuttanut niin hirveästi mihinkään. Ja oikeastaan niin kuin positiivista on, että proffat on hirveästi panostanut näihin etäluentoihin ja etämateriaaleihin, ja meillä on niin kuin paljon enemmän etänä myös ohjausta. Meillä on tosi monta semmoista kurssia, että normaalisti niin kuin ohjaus on tapahtunut semmoisessa pajassa, johon on saanut mennä tiettynä kellonaikoina, ja siellä on aina ollut joku ohjaaja, joka osaa neuvoa sinulla jonkun tietyn kurssin harjoitustyössä, niin nyt se on niin kuin ainoa iso muutos, että sitä ei ole, että se on kaikki etänä. Mutta niin kuin mun mielestä meillä on tosi hyvin panostettu tähän etäopetukseen, ja siitä jatkuvasti myös kysellään, että mitä mieltä olette ja miten voitaisiin parantaa. Et mulla ei ole kyllä mitään valittamista, ja mun mielestä on ihan kiva myös tehdä kotoa. Kyllä. Ja yliopisto-opinnothan sillä tavalla poikkeaa kyllä lukio-opinnoista, että juuri mitä olette maininneetkin, niin tämä vapaus ja vastuu kulkee käsi kädessä, että joka tapauksessa joutuu aika paljon itse aikatauluttamaan myös omaa oppimistaan ja opintojaan, että siinä mielessä varmasti ikään kuin se puoli sitten korostuu myös, tai että se on teille ollut jo tuttua muutenkin. Mutta me ollaan ajateltu tässä webinaarissa sillä tavalla, että me käydään keskustelua varttitunti ja sitten on aikaa vastailla myöskin teidän kysymyksiin. Eli laittakaa ihmeessä chattiin kysymyksiä,
jos niitä tulee mieleen. Mutta onko meillä tällä hetkellä chatissa kysymyksiä? Ei ole vielä tullut kysymyksiä. Kauhean, siis kattavastihan tässä on keskusteltukin, että siinä mielessä en ihmettele, että kysymyksiä ei olekaan. Mutta voitaisiin jatkaa sitten jutustelua, mikäpä siinä. Eli minulla olisi teille sellainen kysymys, että minkälaisia ajatuksia teillä on ollut omasta työllistymisestä tai urasuunnitelmista? Oletteko edenneet niin pitkälle? Nämäkinhän saattaa varmasti aina ajan saatossa muuttua, eikä mitään tarvitse naulita ikään kuin tai kiveen kirjoittaa niin sanotusti, niin mitäs Kirsi, ootko miettinyt tulevaisuutta? Olen toki miettinyt ja aika paljon on tässä vaihdellutkin, mutta ehkä pyörinyt kuitenkin tuon kaupunkisuunnittelun parissa ja haluaisin jotenkin olla, taisinkin mainita, että on opiskellut vähän ympäristötieteitä, niin silleen kiinnostaisi olla niin kuin jotenkin kehittämässä semmoista kestävää kaupunkisuunnittelutapaa ja mihin se sitten voisi liittyä, niin esimerkiksi siihen, miten vaikka luonnonsuojelukysymykset otetaan huomioon suunnittelussa tai ehkä viheralueisiin tai joukkoliikenteeseen tai johonkin tällaiseen, että aika suunnittelupainotteista. Ja sitten myös kiinnostaisi ehkä jossain, niin kuin, että paitsi että voisi olla jossain kaupungintöissä, niin myös sitten jossain konsulttifirmassa, missä olisi sitten ehkä vähän vaihtelevampaa. Kuulostaa oikein hyvältä. Vaihtoehtoja löytyy. Entäs Juho? Joo, itsellä valmistuminen ihan kohta ovella, jotenka paljonkin ehtinyt tässä pohtimaan asiaa. Ja itsellä noin mielenkiinnot kohteet, siis itsellä niin kuin toi erikoistuminen toi kallioperäpuolella, eli tutkin kallioperien niin kuin tuota geokemiallista koostumusta, niiden rakenteita, ja sitten sitä kautta niin kuin tutkin niin kuin niiden kehitystä, mitkä prosessit on ne saanut aikaa. Ja itsellä niin on mielenkiinnon kohteet aika pitkälti on niin kuin tutkimuspuolessa, että itsellä tavoitteena nyt valmistuu ja sitten joko päästät niin töihin tuonne geologiselle tutkimuskeskukselle, jolla lähin niin kuin toi toimipiste on tuossa Otaniemessä, tai sitten vielä parempi vaihtoehto itsellä mielessä, niin jäädä yliopistolle tekemään väitöskirjaa, että se olisi niin kuin itsellä oma se niin kuin unelma tällä hetkellä. Hienoa. Kiitos. Ja entäs Sini? Meillähän niin kuin sanotaan, että jo niin kuin opintojen alkuvaiheessa aika lailla revitään töihin, kun on alalla nyt niin paljon työpaikkoja, eli niin kuin mahdollisuuksia on paljon. Mä en ole niin tarkkaan vielä miettinyt, mihin mä niin kuin suuntautuisin. Suurin osa varmaan meistä menee aluksi niin kuin ohjelmistokehittäjiksi, mutta mulla on niin vahva matemaattinen tausta, että mua kiinnostaisi yhdistää niin kuin data-analyysiä ja tilastotiedettä siihen, että mahdollisesti, jos semmoisia työpaikkoja näkyy ensi keväänä, niin panostan sitten niihin työnhakuihin. Mä oon siis, kuten kaikki meidän opiskelijat, niin lukenut matematiikkaa sivuaineena, mutta mä oon myös käynyt niin kuin ylimääräisiä kursseja, enkä vaan sitä sivuainekokonaisuutta, koska mua kiinnostaa niin kuin tietojenkäsittelytieteen lisäksi ja tukena myös toi matikka. Kyllä. Loistavaa. Nyt chatissa on yksi kysymys. Tämä oli siis Kirsille. Katsotaan, jos Kirsi osaa vastata tähän. Kerron. Täällä yksi osallistuja kysyy. Voiko maantieteessä opiskella kaupunkisuunnittelun lisäksi liikennesuunnittelua? Ja voiko työllistyä liikennesuunnitteluun esimerkiksi pikaraitioteiden suunnitteluun, kun yleensä näkee insinöörivaatimuksen? Mutta varmaan ensin, että voiko liikennesuunnittelua opiskella? Meillä niinku ei ole varsinaisesti niinku just niinku liikennesuunnitteluun tavallaan semmoisia niinku omia kursseja aiheesta, mutta kyllä sitä sivutaan niinku monissa suunnittelukursseissa tietysti, koska on kuitenkin iso osa kaupunkisuunnittelua, osa on käynyt Aallon puolella kursseja täydentämässä taitoja, ja sitten niin tuosta työllistymisestä, niin kyllä mä uskon, että liikennesuunnittelun pari voi ihan hyvinkin meiltä työllistyä, että ainakin tien, että pari alumnia on ollut vaikka HSL:llä töissä semmoisissa tehtävissä, että niin on ihan mahdollista. Varmaan voi olla, että Aallossa on enemmän tuohon liittyviä kursseja, mutta kuin meillä, mutta kyllä on niin kuin meidänkin kautta mun mielestä ihan mahdollisuus tähän. Ja itselläkin ollut haaveissa monesti. Hyvä. Joo, se on mielenkiintoinen
ala ihan niin kuin tulevaisuuden kannalta. Puhutaan kiertotaloudesta ja siitä, että miten pitäisi saada, niin kuin, miten siirrytään ehkä palvelujen käyttämiseen siitä omistamisesta ja näin poispäin. Mutta hyvä, kiitos. Ei ole muita kysymyksiä tullut vielä. Okei, loistavaa. Mutta kysykää toki. Eli tosiaan näihin ollaan valmiita vastaamaan. Puhutte hieman sivuaineista, joku mainitsikin, ja tässä ehkä välikommenttina se, että tosiaan pääaine tai opintosuunta valitaan ja sitten siihen kylkeen alasta riippuen sitten voi valita erilaisia sivuaineita, eli täydentäviä opintoja ja nimenomaan sitä kautta muokata sitten sitä tutkintoa omanlaiseksi. Ja tuossa tulikin Juhon ja Kirsin välillä ainakin kivasti keskustelua siitä, että siellä on alojen välillä on myöskin eroja tässä, mutta avataan teille hieman tätä periaatetta, että kuinka yliopisto-opinnot rakentuu. Mutta jos siirrytään sitten, mikäli kysymyksiä ei tässä kohtaa ole, niin siirrytään hieman sitten vielä tänne ikään kuin vähän henkilökohtaisemmalle puolelle, eli vapaa-aikaan ja asumiseen ja näin poispäin, niin oletteko te jatkaneet jotain omaa rakasta harrastustanne? Mahdollisesti joku teistä on muuttanut Helsinkiin toiselta paikkakunnalta, ehkä olette aina asuneet Helsingissä, mutta olette pystyneet jatkamaan opintojen ohella jotain rakasta harrastusta, tai oletteko ehkä saaneet uusia harrastuksia uusien ystävien kautta, lukion jälkeen, opiskelukavereiden kautta, että minkälaisia kokemuksia tästä, kuka haluaisi aloittaa? Vaikka Kirsi. Vaikka minä. mulla ei ehkä ollut mitään semmoisia kauhean perinteisiä harrastuksia, mutta olen ollut aina paljon mukana järjestötoiminnassa, esim. Partion kautta ja sitten myös lukiolaisten liitossa lukioaikana, niin sitä on kyllä saanut jatkettua. Olen itsekin siis ulkopaikkakuntalainen alun perin, mutta täällä pääsee myös ihan näppärästi mun mielestä partion mukaan halutessaan, mutta sitten myös järjestötoimintaa on päässyt harrastamaan ihan niin kuin yliopiston kautta, että on ollut omassa ainejärjestössä ja tiedekuntajärjestössä esimerkiksi järkkäilee erilaisia tapahtumia ja retkiä ja muuta, niin se on ollut kyllä tosi kivaa. Ja sitä kautta ehkä päässyt yliopistosta näkemään vähän muutakin puolta kuin niitä kursseja ja lukemista. Nimenomaan, loistavaa. Onko Sinillä tai Juholla tähän jotain kommenttia? Joo, itsellä kanssa, että ei hirveästi niin kuin vaikuta. Toisaalta mä en ole hirveän kaukalta kotoisin, että mä oon Vantaalta alun perin, että hirveän isoa loikkaa ei itsellä tullut, mutta ainejärjestötoiminta jo itselläkin tullut niin kuin osaksi sitten elämää, että eka toimin tuolla liikuntavastaavana meidän tuolla ainejärjestössä, sitten mä olin ihan hallituksen jäsenenä, että se oli tosi kiva, kun lähti yliopistoon, niin itse en ole ikinä aikaisemmin ollut missään niin kuin tämmöisessä toimikunnissa mitenkään mukana, mutta yliopistossa sitten tuntui vaan, että porukka oli niin kuin kohdillaan, niin oli kiva hypätä mukaan. Ja, uusista harrastuksista, niin itsellä on siis jääkiekkotausta, nuorempana on pelannut sitä, mutta yliopistossa niin meidän ainejärjestellä on oma futsal-joukkue, niin sinne lähin mukaan, että se on ihan täysin uusi aluevaltaus itselleen yliopistoaikaa sitten, että mulla ei mitään jalkapallotaustaa, että se oli ihan kiva uusi lisä itselle. Loistavaa. Uusia ovia on avautunut silläkin saralla. Onko Sinillä jotain kommenttia tähän vai mennäänkö sitten seuraavaan aiheeseen? No mulle on yliopiston myötä tullut saliharrastus, eli mä käyn tuolla Unisportilla pari kertaa viikossa ja ryhmäliikuntatunneilla siellä. Se on semmoinen, mitä mä en ole koskaan ennen tehnyt. Vanhoja harrastuksia sen verran, että mä oon asunut itse aika monessa eri maassa aiemmin. Ja mua on aina niin kuin kansainvälisyys kiinnostanut, niin mä olin nyt syksyllä tuutorina meidän kansainväliselle maisteriohjelmalle datatieteissä. Ja olen hakenut myös kevääksi vaihto-oppilastuutoriksi. Ja sitä kautta niin kuin jatkan tätä kansainvälisyysharrastusta. Oikein loistavaa. Kiva, että mainitsit vielä erikseen tämän kansainvälistymispuolen. Se on tietysti iso osa yliopistoa. Opiskeluja ja toimintaa. Chatin puolella on tullut nyt pari kysymystä. Kirsille yksi ja sitten Sinille. Otetaan vaikka se Kirsin kysymys.
Kuinka paljon maantieteessä tarvitaan muiden luonnontieteiden osaamista? Kiinnostaisi enemmän juuri tuollainen suunnittelupuoli, ei niinkään se ihan perusmaantiede. No, pääsykokeisiin tarvii luonnontieteitä, mutta ei mun mielestä opinnoissa. Me käydään semmoiset perusopinnot, joissa sitten jonkun verran tulee vaikka luonnonmaantiedepuolta, mutta sen jälkeen niin se ei ole pakollista. Et jos ei sitä lähde itse opiskelemaan, niin sitä on kyllä tosi vähän, eli ei tarvii. Joo, kiitos. Ja sitten Sinille kysymys. Matematiikan opinnot ovat nousseet useasti esiin Sinin puheessa. Pärjääkö opinnoissa heikommalla matematiikan osaamisella lukion lyhyt matematiikka? Kyllä, meillä on tosi paljon myös lyhyen matikan opiskelijoita. Ja meillä on itse asiassa semmoisen meidän Fuksi-sivullaan myös niin kuin apua tarjotaan ja neuvoja semmoisille, joille ehkä on niin kuin vankka matikkatausta. Ja myöskin se matikka on, se on meillä sivuaine kokonaisuus, mutta siis meille tulee myös paljon ihmisiä, jotka on vaikka koodannut lapsesta asti, eikä se koodaaminen sinänsä, että jos on niin kuin loogista päättelykykyä ja siis kiinnostusta, niin se riittää mun mielestä, että ei tarvitse olla mitenkään hirveän vahva matikkatausta, että lyhyellä matematiikalla on muutkin pärjännyt kyllä noista meidän peruskursseissa. Loistavaa. Otetaan vielä sellainen kysymys, mikä kaikkia kiinnostaa, varsinkin jos ulkopaikkakunnalta on hakemassa ja tulossa opiskelemaan Helsingin yliopistoon, niin lyhyet vinkit tai rohkaisut siihen, että miten asuminen järjestyy. Se on aina iso asia tietysti, jos nuorena muuttaa muualle paikkakunnalle, niin kuinka? Otetaan jälleen perinteinen Kirsi, Juho, Sini, Akseli. Eli miten kommentoisitte opiskelija-asumista Helsingissä? No, aika helposti saa HOASilta niin kuin edes jonkun asunnon. Et mä asuin itse esimerkiksi ekan vuoden solussa ja sitten ilmoittauduin jossain vaiheessa myös yksiöjonoon ja sitten noin puolessa vuodessa sain oman yksiön. Eli ihan hyvin on ainakin mun ja ainakin myös kaveriporukan osalla järjestänyt. Et, on kyllä ihan tykännyt, on aika edullista asua HOASilla verrattuna, että asuisi yksityisellä ja rakennus on myös hyvällä sijainnilla. Tällä hetkellä ollaan tuossa 700 metrin päässä kampukselta, niin mä voin ihailla sitä täältä kotoa. Kiva. Entäs Juho? Joo, samaa mieltä, että HOASilta kyllä löytyy tosi helposti asuntoja. Varsinkin opiskelu alkuvaiheessa, mutta sellainen varoituksen sana, että ne on kaikki sitten soluja aika pitkälti, että haastuskin Fukselle antaa heti yksiötä. Mutta itseltä sellainen sana soluista, että niillä on hirveän huono maine jostain syystä, mutta itsellä niin ei ollut silleen mitään vastaa, että itse asuin solussa 4 vuotta ja nyt muutin vähän isompaa kämppää sitten. Mutta että kannattaa sille niin solulle antaa niin kuin chance, että ei kannata niin julistaa suoraan, että haluaa suoraan yksin, että ei lähde mihinkään soluun asumaan. Että se on ihan kivaa, varsinkin, että jos on hyvät kivat kämppikset, niin niiden kanssa voi oikeasti sitten ystävystyä ja on hyvissä väleissä, niin se on tosi kiva asua sitten muutama ihmisen kanssa. Ja muutenkin se vähän pehmittää sitä laskua sitten, että jos ei kerran oikeasti muuttaa omilleen, niin on sitten siinä soluasunnossa sitten muutama muu, jotka saattaa pystyä auttaa sua sitten niissä jutuissa. Loistavaa. Entäs Sini? No, mulla on itse asiassa aika hauska tilanne, että mä nyt väliaikaisesti asun vanhempieni luona. Mä asuin aika monta vuotta opiskelija-asunnossa, mutta olen nyt tuossa HOASin yksiöjonossa, että mä toivon sitä omaa kämppää, niin asun sen takia täällä vanhemmilla vähän aikaa, että odotan sen verran, että se yksiö löytyy ja suosittelen hakemaan mahdollisimman aikaisin heti vaan kun pystyy ja pistää mahdollisimman laajalta alueelta asuntotoiveet, että se nopeuttaa kyllä asunnon saamista. Ja HOASin lisäksi on muitakin niin kuin opiskelijoillekin tarkoitettuja säätiöitä sun muita, mistä on mahdollisuus. Osa kunnilta voi myös saada asunnon nopeasti. Loistavaa. Kiitos jälleen monipuolisesta vinkistä. Heti 3 ihmisellä ehkä hieman erilaisia kokemuksia, laaja näkökulma. Meillä alkaa pikkuhiljaa webinaariaika täyttyä ja itse asiassa meillä on viimeinen, ei ehkä edes kysymys, mutta rohkaisu
puheenvuoro kaikilta. Kuinka valmistua? Teidän niin kuin top tipsit, eli vinkit siihen, että kuinka valmistautua hakuun tai pääsykokeisiin. Nyt se riippuu tietysti kunkin hakijan tilanteesta, että kumpi siellä on edessä, että haetaanko todistusvalinnalla vai sitten pääsykokeista. Niin mitäs omasta kokemuksesta, niin olkoonkin, että siitä on jo hetki aikaa, että olette itse hakeneet, mutta että minkälaisia ikään kuin vinkkejä, rauhoittaviakin sanoja teillä olisi antaa? Mitä sanoo Kirsi? No, haluaisin sanoa, että kannattaa seurailla tosi aktiivisesti mediaa, Yleä ja Hesaria. Sieltä löytyy ajankohtaisia aiheita ja oikeastaan Mantsa, kun on ehkä vähän vaikea ala mun mielestä valmistua, koska on niin laajaa, niin sieltä ehkä itse sain parhaat vinkit silloin pääsykokeisiin. Ja kannattaa kirjoittaa ylös vaikka kaikkia mahdollisia uusia käsitteitä, mitä niissä uutisissa vilisee ja muuta, niin ainakin niitä saatetaan kysellä tai vähintään arvostetaan, jos niitä osaa käyttää esimerkiksi esseissä. Ja sitten haluaisin vielä sanoa, että ei kannata lannistua, jos ei ihan ekalla kerralla nappaa, että itsekin hain 2 kertaa ja ekalla kerralla meni just sinne kokeeseen silleen, että en ollut vaikka seurannut mitään ajankohtaisia uutisia ja sitten siellä puhuttiin kaikesta, mistä mä en ollut ikinä kuullutkaan, niin ei siinä mitään, sitten vaan sen jälkeen tiukkaa opiskelua sitten se uudestaan ja kyllä se siitä sitten lopulta nappaa ja oli ainakin itselleen ehkä hyväkin kyllä vaan motivaatio kasvoi, kun oikeasti paneutui niihin aiheisiin ja kannattaa myös harkita esimerkiksi avoimen yliopiston kursseja, että niistä oli mulle tosi paljon apua sitten seuraavan vuoden aikana niin kuin pääsykokeisiin valmistautuessa. Loistavaa, kiitos. Entäs Juho? Itse neuvoisin laatimaan semmoisen tosi tarkan aikataulutuksen, että joillain aloilla, ainakin geotieteessä, niin on aika pitkä lista erilaisia kirjoja, joita pitää lukea pääsykokeita varten. Että joillain se voi olla, että jos on just kirjoitukset alla, niin sitten on kirjat on hyvässä muistissa, mutta siltäkin aika pitkä lista siinä on niin kuin luettavaa pääsykokeita varten. Niin itse suosittelen tekemään semmoisen tosi tarkan ja hyvän niin kuin aikataulun, niin kuin määrittää vaan sen tietyn sivumäärän tai kappalemäärän, kuinka paljon niin kuin lukee päivässä. Ja sitten sitä kautta niin sitten saa varmasti kaikki luettua ja on kaikki sitten varmasti mielessä freshinä sitten niin pääsykokeessa. Kyllä, ja vähän väliin vielä, että olipa sitten ikään kuin määriteltyjä pääsykoekirjoja tai ei, niin nimenomaan se, että jos päättää jollakin tavalla valmistautua, niin se on se aikataulutus on hyvä tehdä ja sehän jatkuu sitten se aikataulutus myös yliopisto-opinnoissa. Ja vielä Sini, onko sulla top-tipsejä ennen kuin aletaan päättämään tämä sessio? Mä sanoisin, että kannattaa panostaa ylioppilaskirjoituksiin, koska tosi moneen opinto-ohjelmaan pääsee sisään helposti todistusvalinnan kautta. Mä ainakin näen sen helpoksi tavaksi päästä sisään. Ja sen lisäksi, jos ei nyt vaikka ensimmäisen kerran pääsekään, niin meidän perusopinnot on avoimessa ja sitä kautta suorittamalla ne tietyllä keskiarvolla, niin sä voit päästä opiskelemaan suoraan. Että meille tulee ihan hirveästi opiskelijoita tässä kautta, niin sanoisin, että älä luovu toivosta, jos et pääse heti sisään, koska nämä samat opinnot menee myös avaimessa ja ei siinä edes jää juurikaan jälkeen, jos sä suoritat niitä ja tuut sitä kautta, niin sä voit suoraan jatkaa siitä, mihin jäit. Oikein hyvä. Onko vielä kysymyksiä? Meillä aika alkaa päättyä ja jos joku kysymys jäi vastaamatta, niin tässä on vielä ruudulla yhteydenottoa varten erilaisia kanavia, eli tietysti hakijapalvelut. Kiitos valtavasti meidän hakuneuvojille tästäkin sessiosta. Ja sitten meillä on tietysti meidän koulutukset listattuna nettisivuilla. Ja emme voi kylliksi kannustaa teitä ottamaan yhteyttä meidän opiskelijoiden. Meillä on opiskelijachat nettisivuilla ja täälläkin on paikalla ihmisiä, jotka siellä teille vastaavat sitten chatin puolella, niin ottakaa rohkeasti yhteyttä kaikkiin näihin kanaviin ja erityisesti opiskelijachattiin. Saatte lisätietoa. Ja me kiitämme seurasta ja paljon tsemppiä kaikille sekä loppuopintoihin ja hakuun ja sitten tietystikin kirjoituksiin. Ja pitemmittä puheitta, ihanaa jatkoa kaikille. Moikka!